Käsitäs. Salut. Monesko tää on 36? 37. Niin jo. No niin, Gymlog 37. Hyvät ystävät, rakkaat lukijat, kuuntelijat. Pullantuoksukset, mansikkamussukat. Nyt on tarkoitus ding ding. Tänään teemme 15 minuutin Trapesius. Katsotaan, miten 15 minuutissa trapsit kasvaa sellaisiin mittasuhteisiin, että painijakin olisi kateellinen. Tämä on hyvä esimerkki, että voidaan tehdä tämmönenkin lihasryhmä, johon yleensä siis käytetään varmaan ehkä jopa vähemmänkin aikaa kuin 15 minuuttia, niin tämä voi olla aika brutaali. Toisin kuin esimerkiksi just se rinta tai joku vastaava, niin semmonen isompi lihasryhmä, joka vaatii ehkä pidempää lämmittelyä ja pidempää käsittelyä, niin trapsit on aika kova. Monethan tekee trapsit aina olkapäätreenin päätteeksi, muutama shoulder shrugs ja se on sitten siinä, mutta me itse asiassa otetaan nyt se 15 minuuttia ihan totaali brutaali vääntöä non-stoppina. Katsotaan miltä näyttää. Trapsit on ihan kiva, koska sanotaan näin niin kuin bonaus-aspektista, niin jos sulla on hirveän hurjat lihakset ja sit sulle trapseja ollenkaan, sit oot semmonen joutsenkaula. Kyhmyjoutsen. Se kapea, korkea, pitkä kaula, niin se ei ihan itse asiassa ole siis se ei ole niin kauhean esteettistä. Hei. Meillä on tulossa vieras seuraavaan podcastiin. Onko? Oh. No niin, ei kerrota kuka. Ei kerrota kuka. I got my eyes on you. I have my eyes on you. Pieni tiedote. Maaliskuussa. Mitä silloin on? Roskiatus. Maaliskuussa jatkuu Game of Thrones. Game of Thronesia tulee... Game of Thronesin pitäisi alkaa maaliskuussa. Niin ja hei! Mones kausi? 4? Kolmas kirja, kolmas kausi. Ja se on itse asiassa, en tiedä onko kolmannen kauden, koska kolmas kirja on 2-osainen. Mutta että onko se sitten se kausi... En ole lukenut, mutta on hyvin tuttuja. Mutta en tiedä sitten, onko kolmas kausi niin kuin ne 2 kirjaa yhdessä vai 2 kirjaa erikseen. Kyllä nähdä, katsotaan sitten. Niin ja toinen muistutus, 17. tätä kuuta, eli vajaan viikon päästä, niin tulee Kuningaskuluttajassa kananmunista. Mikähän oli sattumaisin paikalla, kun siellä haastateltiin meikäläistä. Ne teki sitä ikuisuuden. Se tuntui ikuisuudelta. Ne teki sitä ikuisuuden. Sitä väännettiin ja käännettiin. Saas nähdä minkälaista kuvamateriaalia tuli, kun mä siellä tein hauiskääntöä ja sitten mä tein yhdellä kädellä tolleen noin ja yritin olla kauhean vakava. As a photographer for another photographer. Are you using a wide angle lens or a telelens? Kamera oli kyllä 35 tonnin kamera, että se oli ihan... Jälkisen mukaista not. Niin, sehän on sitten taas ihan katsojasta kiinni, mutta siis sanotaanko, että laitteethan on Ylellä aika niinku hyvät. Se olisi aika siisti saada sunkin käsiin se 35 tonnin kamera. Sitten siihen on vielä toisen 35 tonnin edistä erilaisia linssejä. Että... Mä haluaisin sen, mikä nähtiin siellä DigiExpossa. Se Canon, niin se oli hieno. Järjettömän valovoimainen. Paljon sillä oli hintaa? Sehän oli joku pienen... Ai niin se oli pienen henkilö. Joo, niin, että teille ei ole varaa ostaa tämmösiä. Teille pojat on varaa ostaa. Mikki oli vähän se... Ei sitten. Oliko siis sillimahdollisuus kanssa siinä kamerassa? Ei. Oli. Se on varmaan, kun se digi raaka kuvas. Vitsi sehän on kasan raaka. Red Onein tapainen. Mitä se Red One muuten maksoi? 20 tonnia? Ihan helvetti. Se on semmonen henkilöauto verran oikeesti, mutta siis sehän pitäisi olla, sehän on niinku ihan full HD, siis semmoista niinku... Siis tähän käyttää itse asiassa noi hemmetin... Peter Jackson. Hobbitti kuvattiin, oliko se 7 vai 18 Red One? Ootko vieläkään nähnyt Hobbitia? En mäkään. 2 tuntia 50 minuuttia. Onko sulla vapaa-päivä joskus päivällä? Mennäis kattoo se 3D, koska siinä on vaan se iframe rate. Mä en kestä sitä iframe. Se on 42 freimiä sekunnissa. 48. Eihän mun silmä erota kuin 20. Ihmisen silmä erottaa 60 freimiä. Eikä ero. Joo, meidän silmä näkee 60 freimiä sekunnissa. Oliko se niin? Ja se on normaali on 24 ja tuo Hobbitti on 48 ja se on 48 freimiä sekunnissa ilmeisesti vaan se 3D-versiossa. Onko näin? Eli pitäisi katsoa se 2D-versio. Tennarissa katoin, niin silloin 2D:ssä ei kai ole. Mä ymmärsin niin, että... Onko siinä sitten kuitenkin se riski, että ne lasitkin, niin se aiheuttaa jonkun semmoisen niin omituisen fiiliksen, että hetkinen, mä katson jotain
dokumenttielokuva. Kyllä se siis high frame rate aiheuttaa sen, että se näyttää enemmän oikealta elämältä. Joo. Eikä se elokuva ole semmoista motion bluria ei oo. Mut tässä on nyt sitten se, että ootko kuullut tämän tarinan, että kun ne yritti noissa elokuvateatterissa niin sanotusti piilomainontaa silleen, ne oli laittanut yhden freimin lisää jonkun kuvan jostain tuotteesta ja sitten sielläkin niitä ihmisiltä kysyttiin, sehän ei näy, kun se niin yksi freimi vilahtaa niin nopeasti. Sitten kysyttiin sitten elokuvan jälkeen, kun näytettiin kuvia, että mikä sun tekisi mieli, limppari tai jotain tällaista, niin se kuva, mikä oli välähdellyt siellä silloin tällä, niin ihmiset oli valinnut sen, että Pitääkö paikkansa? joo, kuulemma. Ja sitten tää on silleen niin, että se sit todettiin, että se on niin vaarallista lähteä ujuttamaan tietoa tuommoista niinku mainontaa. Että ihmiset ei tiedä, että heille mainostetaan jotain, niin sitä ei saanut tehdä. Siihen tuli joku laki tai joku tämmönen. Joo, siellä olisi jotakin, että vote for Pekka Siitoinen. Se olisi niin hyvä, ajattele. Elokuvateattereissa pyörissä aina joku valitkaa Mike Siren eduskunta. Onko se on vapaapäivä silloin, että päästään päivällä katsoa, niin siellä ketään? Täytyy katsoa. Katsoa. Sehän on melkein 3 tuntia. 2 tuntia 50 minuuttia. Mutta selvitellään se, jos se 2D on 48 frame sekunnissa, mennään katsomaan se 2D. Niin. Mutta 3D on kuulemma aika friikin näköistä kaamaa. Niin. Aika realistista. Ne kehuu sitä Piin elämää, The Life of Pi. Niin että siinä on se 3D-juttu, on jotain mennyt vähän eteenpäin niin kuin normaalista 3Dstä. Että jopa James Hei, meillä on 11 Cameron. minuutin intro, lähdetäänkö helvettiin täältä? Hei, meillä oli nyt tällä kertaa oli vähän pidempi intro. Me pidettiin hauskaa ja tosi hauskaa. Jengi dikkaa, koska ne sanoo, että pidempiä introja ja sitten tehkää jotain, mitä nyt teetti se. Onko meillä 60 freimiä per sekunti sitä intro? Ei, 30. Mut Vimeo ei tuekaan muuten kuin 30. 30, joo. Okei. Mut hei. Nähdään kohta Sprinkler Centuryssä ja me tehdään trapseja. Katsotaan mitä kaikkea liikkeitä. Tuleeko jotain uusia liikkeitä tietoon? Katsotaan. Trapezius. Siitä lähtee trapsit. Pointti on tehdä 3 liikkeen supersarja 70 toistoa yhteensä. Niissä aloitetaan Shruxella Smithissä. Kymmenen, 2, 3, 4, 5, 20. Tähän tullaan korottamaan painoa joka kerta kierroksen alussa. Tästä mennään suoraan. 30 tehty. Suoraan käsipainoihin. Ja 20. Tai 30 ihan miten Ai 30 ihan miten haluaa. 70 tehdään. Alkaa liikkua jo siellä. Alkaa vähän irvistää ja yllättävän hyytyy äkkiä. sitten pikapikaa ylätaljaan tämmönen erikoinen liike. Eli Lähdetään 40 tässä. 40. Tosi kapealla otteella vedetään vähän niinku ylätaljaa, mutta kuitenkin vaan käsillä ja supistetaan trapseja. Sitten vauhtiin siitä. Yritetään vaan trapsella tekee työtä, siellä trapsit näkyy. Eikä tarvitse noinkaan alas pistää, kun trapsit pystyy aikaisemmin jo. Siinä oli jo vajaammaksi vaan ylhäällä. 10 tässä. Oliko se siinä? En mä tiedä. Laske sä. Meni sekaisin. Sitten Smithia, lisää painoa. Okei, Smithissä 80 kiloa jo. Joo, ja uutta kierrosta lähdetään tekemään. Paljon se on mennyt aikaa? 2,5 minuuttia. Ei vittu. Tästä tulee hyvä volyymi hässäkkä. 3 liikettä. 3 liikettä. Siellä kierros on 70 toistoa. Kyllä.
Ja joka kerta lisätään pääliikkeeseen vähän painoa. Joo. Ja vikaan pumppaa. Joo, ja siinä tässä luonnollisesti vähenee sitten toistomäärät, kun tulee paino korkeaksi, mutta se 70 toistoa pysyy vakiona, joten me tehdään sitten loput toistot noissa 2 liikkeessä noilla vakiopainoilla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. No niin. Se sitten pitää ottaa kiinni täällä. Niin. Eli tää käsipainolla pysyy vakiona paino. Pysyy samoin taljassa. Niin silloin saadaan ne toistot kasaan. Siitä lähtee tekemään. 20 kosassa, 50 tehtävä. Päätä itse. 1, 2, 3. Vauhtia vaan 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 49, 50. 20 taljaa jäi. Pitää aika jumi. Niin. Olkaa varovaisia, muistakaa venytellä. Sun pitää vetää 20 siinä. Ei saa. Liiaks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vielä siihen. Eiks 20 vielä? 3, No vediks mä? 4, 5, 6, aivan joo. 7, 8, 9, 10, vielä 10. Polttaako? 2, 3, 4, 5, Ihan vitun kipeä 6, 7, 8, 9. Ei saa. Sun pitää nostaa smittiin painoa taas. Ei jumu. Nyt mä en nosta sitä 30 kiloa vaan. Ei kun pistä siihen vaan 10 päin. 10 toiseen päähän. Okei. Niin. Ja sillä pitäisi tehdä 20. Vähän huilitaukoa herralle. Aminohappoja. Kesken kaiken. Hyvä. Ei. 10 lisää. 10 vitosen lisää. päihin. 90 kiloa. Tää kuulostaa ihan naurettavan kevyeltä. Tässä. Mutta jo tällaisella volyymilla niin se yllättävän kovaa painaa. Mä oon jengi tehnyt varmaan 200 kilolla olan kohautuksia, mutta ei varmaan tällaisen tahtiin. Ja saa 70 vai? Taas 7. Pitäis yrittää saada Voitais irti. saada tässä 20 ainakin. Ai pitäis Vai saada. No vähintään. Se jää enemmän Se alkaa vaan hyytyä. Aika hapoilla toi lepäkkäät. Okei. Lähtee. Paljon aikaa? Meillä on mennyt tässä kohta 8 minuuttia. 8 minuuttia, okei. Pari kiekkaa kerkee. 2. Hyvä. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 10. 11. 12. 14. 16. Nyt saa pitää restpauseja. 18.
19, 20. Hupsista keikka. Ei mennä saa. Takas terin. Aika näästi. Onks Oh. paha? Lihakset sanoo ihan mushi mushi. Sanoo ihan mushi mushi. Onko moshi moshi? Mushi mushi. Moshi moshi on haloo. Niin on. Lihakset on ihan, että haloo. Niin. Noniin. Oh. 20 tehty. Herra hyvä tekee. Kuusi, 7, 8, 9, 10, onko se 11, 12, 13, 14. Ei toi. 12, 12, 20, jatkaa vielä 30, 21, 22, 23, 27, 25, 26, 27, siellä on 29, vielä vaan 30. Ei. Hey man. Ottaa pumpus. 20, kun teet niin hyvä. Menikö se niin? Joo. Joo, 20. 50 tehty, joo. Eli 20 vielä. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Supistaa sieltä vaan taas. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Vittu. Schmittiin. Kauheen surina tuo takaraivossa. Let's increase some weight in the Schmidt machine. Increase vai? Yeah, I could increase, yeah, not decrease. 10 lisää. Oh. Se haluaa kikkaa, vaikka tässä voisi laittaa vaan toiselle puolelle. Mitä? Laitetaan nyt tää. Eli 100 kiloa. Eikö se oo? Joo. Eikö tässä on enemmän? Tässä on 110 jo. Eiks niin? En mä osaa laskea. Mä en tuolta peilistä kokeilua ottaa päälle. Mä tykkään ottaa sen kuvassa. No kun mä oon tuolla peilissä koko ajan, pysy sinä edessä. Sä näyt peilistä. Mä en tykkää olla se. Olipa eeppinen asenta jopa uudestaan. Mitä? Kärsivä ilme. Meillä on vähän niinku 3 minuuttia 5 sekuntia aikaa. Voi vittu. Onks tää jo? Tää on 4. setti. 4 setti. Kyllä tässä 4 pääsee. Yllättävän rankkaa. Nyt sitten teet niin, että vedä 30 tässä. Ja 30 Oi vittu. Kyllä, restpause saa pitää. Ei. No kun se on pakko. Tää on se pääliike. Eli 30 rusautot menee tässä. Ei vittu. Kyllä se menee. Kaikki vaan peli. Time out. No. Meillä on aikaa 3 minuuttia ja 15 sekuntia. 3 minutes and 50 seconds can't counting. So please do some fucking structure. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, restpause johonkin, 21, 21, 22, 23, hyvä. 4, jatkaa vaan, 25, 30 menee, 26, 7, 8, hyvä, 9, 30. Niin. Mitä se siellä? Linnunpoikani. Vittu,
Joo. Sirp, sirp. Mushi, mushi. Vittu. Vittu, mushi. Paina. Joo, ja sitten tulee taas. 30 tehtyä. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Paljon teen? 14, 15, 16, ei toi, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 29, 30, ei toi kyllä. 29, mutta viimeistä 100 ei lasketa ollenkaan. No niin. No niin. Loppu keuhkoista virta. 10 pitäisi tehdä. 10. Sitten on nyt täkkiä, nyt kun meillä on minuutti aikaa. Eli tässä niin monta kuin menee vai? Niin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, Ei. 5, 6, 7, 8, Mulla on vähän happea, 25 sekuntia. Ai jäljellä vielä. Niin. About. 15 sekuntia. Ei. Joo, loppuun asti. Loppuun asti. Loppuun asti. 7. 5 sekuntia vielä. No niin. Ei oo noin vaikeeta. Hieno. Mikä katoaa? Siis tää on ihan tunnotonta. Heitä mousti. Eikö pysy kauempana, sitten niinku leveämpi. Just noin näyttää tosi hassu. Kovaaks? Joo. Okei. Miltä tuntuu vartin verran nitkuttelut? Yllättävän rankalta. Oli ihan niinku tunnoton koko trapsialue ja yllättävää, niin menee tonne ihan niskaan ylös asti. Onko se sitten tää liike vai sitten niin brutaalit ne shrugsit, niin kyllä siinä niinku jatkuvasti kun joudut jännittää niskaa, niin se lähtee ihan tuolta niinku takaraivosta asti tää tämmönen puutumisen tunne. Et on tehokas liike. Kannattaa oikeesti tehdä tätä. Siis välttämättä trapsit ei tarvitse mitään muuta kuin tän 15 minuutin helvetin. Laskit sä montaks toistoa oli kokonaisuudessaan? Eikö 4 kierrosta mennyt? 4 kierrosta meni. Ja viimeisessä meni varmaan parikymmentä. Ehkä niin, eli 220 toistoa tuli suurin piirtein. Ja nämä volyymit on erittäin Eikö anteeksi 280, 290 toista. Pikkusille lihaksille volyymit on oikein erittäin mukavia. Ne toimii. Ne ei vedä ihan loppuun kroppaa, mutta Ei. ne kuluttaa sitä yhtä lihasta älyttömästi. Kyllä. Niin kun, jos vertaan siihen taas kerran referenssi selkätreeniin, niin se eka liike itsessään oli niin brutaali. Söi kaiken. Se söi kaiken energiaa. Hänen ylätaljat oli semmosia nitkutteluja enää sen jälkeen. Ja sit siinä oli monta tuntia vielä semmonen verenmaku keuhkoissa. Tai suussa. Verenmaku keuhkoissa. Niin mutta toi oli mainio, koska siinä niin ihan selkeästi sanotaan, että sä teet joku kovan treenin olkapäille, teet vaikka selkätreenin, normaalin selkätreenin, niin siihen päälle toi on niinku aika nice. Bueno. Muchas gracias. Ja remmit kannattaa ottaa käyttöön. Ehdottomasti. Ei jos ikimaailmassa pysty Se on tehdä. nahkasta remmi. Nää on nahkaa. Ikimaailmassa ei pysty tehdä noita shrugseja. Siinä vaiheessa, kun on niinku toista sataa toistoa mennyt. Ja... Niin toi oli muuten jännä, siis me tehtiin sehän on 40 kiloa tuo tanko. Eli se oli 15 päästä, se oli 70 kilolla tehtiin. Sitten me tehtiin, hetkinen, se oli 10. 10 kanssa tuli 30 kiloa lisää. Joo, eli 50 kiloa, 80 kiloa, 60 kiloa, 90 kiloa, 100 kiloa. 100 kiloa, 110 kiloa, joo.
Eli 110 kiloa oli se viimeinen, missä pumpattiin se 30, brutaali 30 toistoa. Niin kuin näkee, hiki puskee ja vähän on hengitys raskasta, mutta tyytyväinen, onnellinen olo. Team Eminem taas onnistui ylittämään itsensä. Ja saatiin taas nyssädä kärsimään. Sehän on se kaiken tämän funktio. Ensi viikolla meillä on podcastia. Ensi viikolla podcast ja sitten seuraavalla viikolla taas katsotaan. Pistäkää kysymyksiä podcastiin, koska varsinkin ravinnosta meillä tulee erittäin Kyllä. ravintoja. Ravinnosta podcast-ketjuun. Team Eminem podcast-ketjuun kysymyksiä. Ravintoa ja ravinnosta ja ehkä myös vaikka treenistä. Kyllä, joo. Ravinnosta, treenistä ja vaikka diettaamisesta. No se on tietysti se ravintoon liittyvä. Voimaharjoittelusta ylipäätään tulee Kyllä. erittäin pätevä osaava. Kisaamisesta voi kysyä kansia, Kyllä. jos kiinnostaa kehorakennuslajina ja näin poispäin. Mutta tämä oli tässä. Intro oli vähän pidempi, nyt on outro vähän lyhyempi. Kyllä. Mutta ei se haittaa. Toivottavasti kaikilla on ollut hauskaa. Käykää kokeilemassa 15 minsan trapsit. Ja trapsit kyllä on aikamoisen napalmitulen alla. Yllä. Kyllä. Löytyykö sulta Arnoldin guotea tähän? Mä en tiedä. Muistatko sä mitä? Mä aina kun sä laittaa niitä 160 parasta quoteja, niin arvaa vaan muistaakseni yhtä ainuttakaan, kun se tulee näin yhtäkkiä. Ota uudestaan se Sarah Connor. Se. Ai niin, tää on legendaarinen kohtaus Terminator 1. Pitää ampua, sun pitää ampua kameraa. Kyllä, tähän joku kamera ohi vai kamera? Suoraan kameraan. Suoraan kameraan. Kato, kun Arskahan tietysti ottaa puhelinluettelosta kaikki Sarah Connorit, mikä Los Angelesin alueella on, ja ensimmäinen Sarah Connor, koputetaan ovea, kop kop. Sitten se avaa silleen pikkasen oven. Sarah Connor, yes! Sarah Connor.